Yeah. Tervehdys rakkaat katsojat ja tervetuloa tähän vuoden ensimmäiseen Unboxer-videoon. Olinkohan tää nyt jakso 6 sitten vaan. Ja koska tää on vuoden ensimmäinen jakso, mä kävin tosta Lähi-Litlistä ostaan tämmösen tölkillisen olutta ja tää on oikein export-olutta. Tää on sitä vahvaa neljä, ei mun vittu 5.2 volttista olutta. Perkele, sitä saa nyt kaupassa, sitä on pakko ostaa, sitä on koko ajan pakko ostaa. Satana, kori koritolkulla mä ostan sitä koko ajan, ja kun mä juon sitä joka päivä, kori koritolkulla, vittu, vittu, musta tulee niin vittu kova, että niin mikään lisäpoliisin joukokkaan ei pysty pysäyttämään, koska mä oon kuin satana terminaattori, kun mä juon koppa, koppakaupalla tätä vittu, vittu nelosolutta, ja sitten mä menen tuonne pihalle, mä menen hakkaan mummoja, ja mä lyön niitä naamaa, ja vittu, vittu, satana. Semmoista mä tuun tekemään, koska nyt on lelos ollutkin sitten maitokaupassa historiallista. Hei. Otetaan sille sitten. Mm. Kyllä, nyt jaksaa unboxata. Eli meillähän on täällä tämmönen kohtalaisen äh, siniseltä näyttävä, näyttävä tota laatikko sitten. Eli showtimea on luvassa tässä jaksossa enemmän kuin lakisalliin. Sitten mennään. Oho, Deadlock umpikujassa. Jaha, mikä tää tämmönen vilmi sitten on? En tiedä siitä että kyllä yhtään mitään. Mutta tässä on James Hong, mikä on ö, tunnettu asialainen sivuosaroolien näyttelijä. Ja mies on ollut varmaan 200 elokuvassa, tota, jos mä luin, että tota, IMDBssä sillä on yli 200, 200 titteliä sitten. Hänhän on ollut niinku 60-luvulta lähtien näissä filmeissä. Aina kun halutaan jotain epämääräisiä aasialaisia tyyppejä, pahiksia ja sen semmosia, niin aina soitetaan James Hongille. Sehän on muun muassa Blade Runnerissakin on sitten tämä silmien tekijä, siis alkuperäisessä Blade Runnerissa. Joo, mitäs, oliks tässä muita jotain kiinnostavia näyttelijöitä? Ei nyt näytä olevan aika niin nopeasti katsottuna, eikä ohjaajakaan sano yhtään mitään, joten mehän voidaan ohittaa tämän sitten. Sitten meillä on tämmönen, oho, aikamoinen huuto. Se huutaa, että ikuisuuden hinta! Wow. No niin, eli tää on varmaan joku tämmönen thrillerifilmi sitten. Joo, onks tässä toi äijä, toi, toi, tota, toi, toi, toi äijä, toi Jack Scalia, joo, siis mies, joka on, oliko se nyt hittenissä, mutta ainakin tossa se, on monessa kyttä, kyttäjutussa ja sitten se oli siinä TV-sarjassa siinä, tota, Something's Out There, ul isku ulkoavaruudesta. Sehän oli hyvä ohjelma se minisarja. Joo, mutta niin kuin tästä mä en tiedä, tämä näyttää aika, aika perus, perus tota, noin, niin, thrilleristä. En, en siitä tiedä mitään sitten. Sitten meillä on, tota, jaha, meillä on Terry Jones, John Cleese, eli Monty Pythonit elokuvassa, Erik Viikinkin soturi. Siis mä oon, tää ei varmaan virallinen Monty Pythonin filmi ole, vaikka huolimatta siitä, että tässä on Erik Idol ja toi John Cleese, eikö Terry Jones ja John Cleese. Mutta, mutta, oliko sitä kenes ohjaama tämä on? Ee, ee, Terry Jonesin ohjaama, joo. Mutta, mutta, en oo en ole siis tätäkään ikinä nähnyt, mutta on nähnyt trailerin useaan kertaan, ja tota, no niin kyllä varmaan tämä pitää katsoa, koska olen, olen suuri Monty Python, ystävä sitten. Niillä on hyviä juttuja, on niillä huonojakin juttuja, mutta niin kuin, kyllä niillä on aika, aika monta hyvää klassikko settiä on, mutta niin kuin, Ainakaan tästä mennessä sillä ole hirveästi kuullut mitään. Tämä ei varmaan kuulu niihin ihan klassisimpiin setteihin. Kyllä tämä Erik Viira... Viira... Mikä, mikä vittu? Viikinkin sotu. Joo, vaarallinen video. Vaarallinen video. No niin, ne on näitä, mitä mä kattelen niin kuin päivästä toiseen vaarallisia videoita. Joo, siinähän on tommonen ihan nokkela kansi, missä tulee tämmöisiä hyvin 80-luku tyylisiä salamoita video nauhurista ilmeisesti tämän miehen päälle. Tota noin, niin. Joo. Videon välityksellä saatanan paljon palvojat ovat tunkeutuneet Andin alitajuntaan ja saaneet hänen valtaansa. Mutta Andy huomaa vaaran liian myöhään kolme pistettä. Ui, oi, ui, oi, ui, oi, ui, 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 otetaan tästä tätä nelosalutta välillä. Kohtis. Mm. Äh. Joo, jaksaa taas höpötele. Vaaran mailit. Tää oli vaarallinen video tässä oli vaaran mailit sitten seuraavana. Onko täällä jotenkin liian pimeitä? Näkyyköhän nämä video kunnolla, nämä kotelot tässä? No, no, en tiedä. No, anyways, vaaran mailit. Richard Kere on pääosissa. Ja sitten joku tämmönen. 88 vuoden trilleri on tämä vaaran mail, mailit. Sitten. Joo, sori, mä en ole nyt kauhean innoissa näistä tämmöisistä mainstream-filmeistä. Ja tuossa vähän toi uusi vuosikin, mikä oli tuossa pari päivää sitten vähän painaa taas vähän päälle tässä, ettei jaksa sanoa niinku ui, ui ui esimerkiksi Wall Streetin Robin Hood, joka varmaan on joku tämmönen puolivillainen komedia sitten, joo, joo, joo. Working Trash on tämä. Oi, Oi Working Trash. Joo, komedia ohi. Koston Oi saatana, nyt, nyt on... Ui, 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 David Hasselhoff. No niin, nyt päästään vähän niin kuin asia. David Hasselhoff ja sitten tuommoinen joku Pantherin poikana sillä mukana, tai joku vastaava. Oi saatana, Miami Vicein ohjaajan uusi armeton elokuva yksinäisen miehen raivasta, ja siis Miami Vicein ohjaaja, niin kuin... Siis jonkun, joka on ohjannut joku jakso jotain Miami Vicea. Niin toi vähän niin va virheellisesti ehkä antaa ymmärtää, että niinku olisi Michael Mannin, joka siis on ohjannut useimman jakson Miami Vicea ja sen leffa. Mutta tietysti kun leffa tehtiin vasta 2000-luvulla, niin eihän tällä kannen kannentekijällä sitä voin olla tietoa siitä, siitä filmistä, ellei se ollut joku kyperki tulevaisuudessa tai jotain, mutta niin Joo, ehkä, ehkä toi, toi niin Miami Vicein ohjaaja on ehkä vähän semmoinen, ehkä vähän epäilyttävä. Mutta vittu, tässä on David Hasselhoff, ja sehän on aina kova jätkä, kyllä. Joo, joku Vietnamin veteraani se näyttää olevaa ja jotain tämmöistä vastaavaa. Kovaa toimintaa. The Final Alliance. Liian kovaa toimintaa, liian kovaa toimintaa. Poikamies pinteessä. Oho, oh, boring. Madeline Stowe. Maria öö, joku hölvö Leslie Ann Warren. No niin, tää on joku tämmönen K12 lapsille suunnattu veikeä komedia poikamiehestä pinteessä. Okei, okay. tosi kova varmasti. Joo, mikä tää? Mitä kun pitää te tehdä niinku tämmöisellä fontilla, mistä ei saa vittu mitään selvää? Mitä siellä lukee? pakko päästä alttarille. No, voi vittu, miksi mä edes luin tämmöisen? Joo, no, pakko päästä alttarille. No ei oo kyllä. 14. You can't hurry love. On tää niinku englanninkielinen nimi. Joo, joku tämmönen komedia taas, kasarikomedia. Niitä kyllä piisaa. Tiger, kapinallisen pali, paluu. Ui, ui, Patrick Swayze. No niin, nyt näyttää rajulta. Chuck palaa kotikaupunkissa Miamin huume helvetistä. No niin, Olisikohan tässä jotain kovaa toimintaa Roadhausen tyyli vai onkohan tää enemmänkin tämmöistä tylsää draamaa? Mene ja tiedä. Tätäkään en ole katsellut kyllä. Mutta tietysti kaikki Patrick Sveisen filmit on katsottava, eikös juu? Kyllä vaan. Sitten. Vestron Video International, kutsumaton kuolema. Siinä on tämmöinen alaston nainen ilmeisesti kirveen kanssa odottelemassa sitten jotain hattupäistä miestä kotio. Vaikuttaa paha enteiseltä. The Color on tämän nimi. Ja tota, Empire Picturesin tekemä Malcolm McDowell on siinä. No niin, sehän alkaa heti vähän kiinnostaa kyllä. Arthur Allan Seidelman on ohjannut. Who the fuck is that motherfucker? no ah, niin. Herra Joulukinkku no niin, nyt, nyt on kyllä niin kuin, ainakin pointsit niin kuin tällainen niin kuin omaperäisyydestä sitten tähän kanteen. Eli tässä on niin kuin joku herra joulukinko, se on ilmeisesti kuin tuo läski äijä ja varmaan joku, joku niin kuin haarukka perseessä tai jotain. eikö ei, se ole, en mä tiedä, se se on, joku kalkkuna tai jotain. Mä luulen, että sillä on haarukka perseessä. Ois ollut kyllä parempi ehkä No, eräänlainen käsitys siitä, mitä hyvä maku tarkoittaa. Okei, okay, tämä saattaa olla joku antoni Perkinsin ohjaama. No niin, nyt on aika erikoista, joo. Erikoista filmiä kyllä tämä on. Joku tämmönen jouluaiheinen, koska tämä joku kannibaaliaiheinen joulufilmi. Sitten, wulala, Lucky Stiff on tämän, tämän englanninkielen nimi sitten. Interesting, interesting. Sitten kasa kasvaa pikkuhiljaa. Uh, on Piers Brosnan on taffin. Ainoa, joka voi pysäyttää heidät. No kenet? No, en tiedä, onko tämä joku terroristihomma? Eli ennen kuin Piers Brosnan oli James Bond, hän oli taffin. Se ei ehkä niin kuin, välttämättä ole kaikille yhtä tunnettu kuin Bond. Ei todellakaan minullekaan. Se on joku tämmönen palkkiometsästä ilmeisesti, mitä mä tätä takakanta nyt tässä tapailen, mutta niin kuin, ei tässä nyt mitään mitään kauhean kiinnostavaa näin nopeasti silmäiltynä tässä tekstissäkään näytä olevan. Mutta niinku Brosnan on James Bond 007 aina ja ikuisesti. Link! Canon Group Pictures esittää link. Tämä on niinku semmonen leffa, siis mä oon monta kertaa nähnyt tämän kannen, mutta ikinä jostain syystä käsi ei sitten vienyt sitä, ottanut sitä haltuunsa ja vienyt sitä ikinä niin kuin jo asti. Että mä en tiedä, siis tää on hyvin erikoisen näköinen joku elokuva. Eli link on ilmeisesti joku apina, joku puuttuva linkki sitten. Ja siis epäilemättä se on tämmöinen joku tappoja apina sitten. näyttää hmm. Näyttääpä mielenkiintoiselta. Saas nähdä, mitä Kolan Globus kumppanit ovat ikään tässä tämmöisestä aiheesta sitten. Joo, kauhuelokuva. Canon Group ei kyllä ihan kauheasti, niin kuin, ei ainakaan sellainen kauhean tunnettu ollut niin kauhuelokuvien tuottajana, joten niin kuin, toi varmaan on ihan mielenkiintoinen tuttu mm. Sitten vielä, vähän, vähän vielä. Oi, oi, oi. Mikäs tää Hyinen kuolema. Hyi, hyi. Yksi puuttuu joukosta, hänen tilallaan kutsumaton kuolema. Noni, se on sitten semmoista. Semmoista settiä se, mikä tää on? Aist on tää oikea nimi sitten. Joo, eli ilmeisesti joku tämmönen talviseen metsiin sijoittuva joku tämmönen kauhukuva tai joku trilleri. No kauhu tossa lukee. Vai semmoista? Aikamoista. Nick Nolte, ohdakkeet, weeds. Tämä jopa saatan olla joskus kyllä nähnyt, mutta niin kun Tähän on tämmönen draamafilmi vuodelta 1987 ja tota Nick Nolte on vankilassa sitten ilmeisesti. Vankila, jonka muurien sisäpuolella ei ole tulevaisuutta. Synkänselin syvyyksistä tulee kuitenkin mies, jolla on sisua muuttaa elämänsä ja elä, elää ulemaansa. Joo. Vaan joku semmonen. Varjojen tanssi. Oho, se tässä joku Ninjavilmi? Oi saatana, siinä on joku tämmönen samurai äijä sitten. Toiminta. Okei, kuka kukas tää on? Pääosissa Tom Jennings, Nicole Kidman. Ja oh, directed by Mark Joffe. Ne, se on jostain tuttu. Mutta mikäs tää tämmönen? Tää on varmaan joku tämmönen joku Aussi-filmi ehkäpä. Ja siellä hei, oi, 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 heti Ninja Actionia on siellä takakannassa. Vittu, mä en edes tiennyt. Nicole Kidman on Ninja-elokuvassa esiintynyt. Tää kyllä on pakko katsoa. Ihan varmasti niinku pakko katsoa. Katso, mustiin puettu ja naamioitunuta nuoria vanhassa hylätyssä tehtaassa. Korkeimmat pisteet saa se, joka ampuu vastuunsa väripistoolilla ja sitä seuraavana päivänä kaikki näkevät, kuka on hävinnyt. Peli on voimakoe ja luonne testi, mutta se voi riistäytyä käsistä, jos joku päättää unohtaa säännöt. Silloin seurauksena voi olla kuolema ja tanssiva varjo viimeinen, minkä näet. Eli siis tämä ei olekaan ninja-filmi, vaan tämä on joku tämmöinen survival game-filmi. No, very interesting, indeed, very interesting. Ui, ui Sitten tässä oli tämmönen double feature vielä loppuun näitä. Tämä on kuule piilokamera. Piilokameroita sitten. Pilapalat ja piilokameroita. Joo, näitähän, näitähän on silloin tällöin näkee huutonetissä. Ja muistaakseni pyytö oli aika, aika kohtalainen, siis yli 10, 10, 20 euroa. Tästä varsinkin, missä nämä isobosat, isobosaset naiset kannessa, tai nainen, Eli siis niin kuin, ei varmaan mitään kotiokerrottavaa tai kerrottavaa, tämmöistä niin amerikkalaista piilokamera tuotu sitten niin kuin, aina Suomessa videolle asti, mutta niin kuin, ei varmaankaan ihan niin kuin, yleisimpiä, yleisimpiä kasetteja. Ei hei, mitä vittua, eihän tämä ole mikään piilokamera juttu. Mä jotenkin arvoin, että toi olisi niin kuin, sitten pilapalat vähän viittaisi johonkin piilokamera niin piilokamerameininkiin, mutta niin kuin, tää on ilmeisesti joku komedia. Sitten, sorry, mä puhuin ihan paskaa, mä oon täynnä paskaa kyllä niin kuin tänään tänään tota niin, että tässä on piilokamerat ja pila palat sitten joo. Joo, mutta, mutta kyllähän näitähän silloin tällöin jaksaa kattella kyllä tämmösiä pieniä hassun hauskoja piilokamera hassutteluja vai mitä? Joo. Oi iso, voi vittu, no Mä en käsikirjoittanut tätä. Näin vaan tapahtuu. Voi vittu, vittu, vittu. Oi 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 vittu kohtis. Saatana vieköön. Supersakissa meillä on tänään ei kuin unboxattu, mutta kuin vanha klassikko elokuva suoraan vanhassa vilmifyllyni vanhimmasta päästä. Ai saatana vittu, Eurooppa-film esittää King kauhun saarella. Eli Toho elokuva, japanilainen Toho elokuva vuodelta 1968, jos en nyt väärin muista. Aivan mahtavaa. Brilliant, niin siis upeinta viihdettä, mitä kyllä niin video, videolle aikanaan Suomesta sai. Kyllä niin siis, siis, ai että. Ja niin kuin sanoin, niin tämä on ollut tosi kauan mulla tämä hyllyssä tää... Hyllysä, tää Euroopan film esittää Kinkon kauhun saarella. Siis mulla kävi joskus niin hyvä säkä joskus, tuossa varmaan 90-luvun alkupäässä, sanotaan puolessa välissä viimeistään, tuota Tampereen elokuva sitten, löysin tämän kyseisen VHS-filmin, ja hinta oli pöyristyvät, pöyristyttävät 80 markkaa peräti, ja se oli kyllä niin kuin upea löytö Ei se siihenkään aika ollut kyllä kauhean yleinen kasetti, ja siis en tota... Mä en ole ikinä nähnyt missään myynnissä tätä, että siis tää on ainoa kappale, mitä mä tiedän, että ilmoittakaa toki rakkaat fix keräilijä kaverini, kenellä on tää kasetti, koska niin kuin, ei, tää, tätä ei ole kyllä kauhean yleisesti liikkeellä, että siis ne, keillä hyllyssä on tai näette sattumoisin kirpputorilla tämmöisen, niin kerätkää ihmeessä talteen. Tää mun kappale on vielä tässä niin kuin hienossa, alkuperäisessä tota, Euroopavision vision vihreässä molokannessa. Ja kannet on hyvässä kunnossa. Kasetti on täydellisesti mintti kunnossa, ja pyörii hyvin kyllä. Ja elokuvahan on mitä parhaan. No, nyt se ui tuossa kaljalammikossa, minkä mä kyllä mielestäni vittu pyyhkin, pyyhki mutta on siellä silti noita tippoja. Nyt mä vittu liotaan sitä tossa, saatana. Ei vaan onneksi hyvä, että toi kalja kaato nimittäin. Jos mä olisin koko ton tölki juonut nielosolutta, niin, niin mä olisin tuolla jo kohta hakkaamassa mummoja pihalla. Joo. Mutta joo, siis puhutaan nyt tästä vielä tosta Kinkon kauhun saarella. Eli siis kysymyksessähän on tosiaan tämmönen elokuva, missä tota, ä, tiedemiehet louhivat tätä materiaali Xää tota, jostain sitä etelänava tai jostain Pohjoismantereen, Etelämantereen, sieltä niistä jäätiköltä ja siihen ne käyttää tätä mekakongia sitten, eli siis on tämmöinen robotti King Kong. näette sen täällä. Ja sit kun sitä loppuu mehu robotti robottikinkongissa, niin tää tohtori, kuka se oli se kusipää, se mikä sen nimi oli tota noin, niin se lukee tässä kyllä, Tohtori Who! Doctor Who! <laughs> niin se kaappaa sitten oikeen kinkongin täältä saari, jo, saarellakin oli, saari nimeltä Mondo sieltä ne kaappaa oikein King Kong ja hypnotisoi sen sitten niin sen, tota noin, niin kaivamaan tätä, tätä, tota, tätä elementti X, vai mitä se nyt oli, näin, niin kuin tosi, tosi, tieteellisiä termejä tässä viljellään kyllä niin kuin tässä elokuvassa sitten. No, King Kong pakenee kuitenkin sitten Si niin kuin tämä englanninkielinen nimi sitten viittaa, tämä King Kong Escapes, eli King Kong pakenee sitten. Ja kauhun saarellakin se on sitten. Tämä titteli, suomenkielinen titteli ei, ei kauheasti valehtele, nimittäin se joutuu tappeleen tämmöistä hirmuliskoa vastaan siellä tapahtuu kaiken näköistä. Ja lopussahan se ottaa tämän Megakotsilan kanssa sitten, tai Megakongin kanssa sitten yhteen, tietysti Tokiossa, missäpä muuallakaan. Paljon tuhoa ja hauskaa camp-henkeä. Ui, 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 ja sitten se pitää vielä taas kans mainita, että siis miksi mä poimin tämän filmin justiin tuolta, koska se on tosiaan niin kuin ollut kauan mun hyllyssä, mutta muutenkin sitä on rakkaita muistoja, koska niin kuin King Kong kauhun saarella taisi olla ihan ensimmäisiä filmejä, mitä mä ikinä vuokrasin, kun meille ostettiin videot, ja sitten pääsin sitten käymään tossa... Öö, tuolla, tuolla Hervanan keskustassa sitten, sitten tota noin, ja siellä oli baari Isabella, ja siellähän sitten, en nyt niin muista, se taisi olla, olisiko se ollut iskän kanssa, sitten, kun iskä otti sinne kaljaa, ja, ja kaljaa, sitten me katsoin videohyllyä, sieltähän, se oli semmoinen pieni videohylly, ja siis niin kuin uskokaa, tai jälkeen, mutta siis jossain kämmäisessä Hervanan kapakassa, 80-luvulla oli videohylly, mistä sai baarin asiakkaat vuokrata filmejä. Niinku, kui hienoa se on ollut. Kui hienoa aikaa. Niinku, aivan mahtava. No, katselin sen rajatun valikoiman läpi ja totesin, että siis pakko se olla Kinkoon kauhun saarella. Meidän on pakko katsoa tämän. No, se vuokrattiin siinä sitten ja mä muistan, että pienelläkin oli se, ui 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 tää on niin hyvä, tää on niin hyvä. Ja sitten tosiaan niin kuin paljon myöhemmin sitten, varmaan kymmenen vuotta sitä myöhemmin sitten, olin tosi, tosi iloinen siitä, kun näin sitten tämän Euro Euroopafilm esittää erittäin harvinaisen kasetin. Tota, näin siellä sitten Tampereen elokuvaa aitassa ja korjasin heti talteen, enkä ole harkinnut myyväni siitä. Kovaa kamaa. Ja siis kyllähän nämä kaikki tota, kotsillat, mitä Suomessa, tai toho elokuvat, mitä Suomessa on julkaistu silloin ennen videolakia, ne kaikki järjestään aika harvinaisia. Ja tietysti niin kuin, oma lukunsa on nämä harmaa, harmaa tota, kantiset, nämä, tota, Svenska valteristi, mitä mulla ei ole yhtäkään näitä niin toho-elokuvia. Myykää joku mulle ehdottomasti, mä ostan, niin kuin, mit, mä teen mitä vaan, ihan mitä vaan. <laughs> niin, niin, kyllä niin kuin, ne, ne ostan ne sitten talteen. Mutta niin kuin, myös tämä, tämä tosiaan, niin kuin, tämä vihreäkantinen kotsila on hyvin, hyvin harvinainen. Heittäkää kommenttia, jos te tiedätte. Että onks teillä ja mitä, mitä ootte maksanut ja tällä. Mua kiinnostaa oikeasti kuulla. Huh, saakeli. Nyt otetaan Malia Kongin muistolle. Mm. Joo, mun on nyt pakko lopettaa. Mä lähden hakkaa mummoja kadulle, koska mä oon tullut hulluksi, koska mä oon jo nelos Ja tota. Mutta hei, tässä, tässä oli tämä, tämä tota, unboxeri. Ja tuota noin, niin kiitoksia seurasta, kiitoksia katsojille, että olette jaksanut katsella tämän. Muistakaa mennä videospace.fi, tutustukaa, sieltä löytyy myös Kinkon kauhun saarella kannet. Voitte ottaa niistä täyskokoisen täys, täys kansiskannin esiin ja ihailla sitten tarkemmin ja lukea tämänkin, tämänkin hienon takakannen sieltä. Ja lisätkää se omalle katsomislistalle, siellä voi tehdä senkin ja Muistakaa tykätä tästä videosta ja jakaa sitä kaikille. Ja muistakaa mennä, jos katsolette tätä YouTubesta, menkää Facebookiin ja tykäkää siellä. Ja jos katsotte YouTubesta tätä, ei kun toisinpäin, jos katsotte niin kuin Facebookista tätä, niin tykkäkää tästä myös YouTubessa. Löytyy kyllä Videospace-hakusanalla. Yeah! No niin! Yes! Näillä eväillä uuden vuoden alkuun sitten. Yeah! Yes! Moro.